Vastuullisessa liiketoiminnassa on monta ulottuvuutta. Joskus kokonaisuuden hahmottaminen voi olla vaikeaa. Tekemällä yritysvastuusta viestinnän avulla helpommin ymmärrettävää, saadaan aikaan kestäviä tuloksia. Yritysvastuun johtaminen on muutoksen ohjaamista. Muutokseen taas vaaditaan tietoa, mutta tieto ei muutu aina helposti toiminnaksi. Sillä kaikkihan tietävät, ja silti vain harva toimii. Tiedämme, että ilmastonmuutos on uhka, mutta moniko on valmis tekoihin. Tiedämme, miten nuoria pitäisi johtaa, mutta monessa yrityksessä johdetaan edelleen vanhalla tavalla. Tiedämme, että luonnonvaroista on pulaa, mutta monen bisnes on silti riippuvainen niistä. Asenteiden ja toiminnan välissä on kuilu. Ajatuksista on vielä liian pitkä matka tekoihin, mutta miten tuo kuilu ylitetään? Muutoksen avaimet ovat usein meissä ihmisissä. Meihin on vaikutettava oikealla hetkellä jokaisessa kohtaamisessa. Näissä kohtaamispisteissä viestintä voi auttaa muuttamaan ajatukset toiminnaksi. Viestinnällä saadaan aikaan ymmärrystä, joka synnyttää toimintaa. Vastuuviestintää tarvitaan, koska monimutkaisesta on tehtävä ymmärrettävää ja vastuullisuus on tehtävä näkyväksi jokaisessa kohtaamisessa. Tuloksena niin työntekijät, asiakkaat kuin muutkin sidosryhmät saavat paremmat mahdollisuudet toimia oikein. Vastuullisessa liiketoiminnassa on monta ulottuvuutta. Tekemällä yritysvastuusta viestinnän avulla helpommin ymmärrettävää, saadaan aikaan kestäviä tuloksia.